Tervepä terve! Tänään meikäläinen on tutustumassa täysin uuden kalalajin kalastukseen. Eli tänään pilkitään madetta. Ja varmaan harrastetaan tähän maden täkyongintaakin. Mä en oo ikinä saanut madetta aikaisemmin, en oo tosin ikinä sitä kalastanutkaan. Yksi story mulla tuli kyllä maden pilkinnästä mieleen, mikä tapahtui junnuna. Olin silloin tosi pikku poika ja itseasiassa kysyinkin just isältä tarkemmin, että mitä siinä oikein tapahtui. Niin oltiin tosiaan hänen kanssa pilkkimässä ja ihan normaalia tai ahven perus pilkintää harrastettiin. Ja isä kalasti silloin räsänen, Kuusamon uistimen toi räsänen siivon päässä ja siihen iski made. Se oli vielä aika iso made, parikiloinen. Se on oikeastaan ainoa juttu tai kosketus maden kalastukseen, maden pilkkimiseen, mitä mulla on ollut. Tästä tulee varmasti mielenkiintoinen ilta. Täällä on aika pimeä ja sopiva tällainen madenen keli. Mä oon tässä pikkusen perehtynyt tähän maden pilkinnän saloihin. Koitan jakaa kaiken tiedon, mitä on löytänyt teille. Katsotaan, josko saatais mun ensimmäinen madekki siimon päähän. Mä en oo tänään pilkkimässä yksin. Tuolla on muutama kaveri venailemassa. Käydään kattoo, kenenkaan mä oon tänään pilkillä. Eli mä oon tänään pilkillä urpoerämiehistä tuon Tepin kanssa. Terve! Ja sitten on urpoerämiehistä toinenkin jäsen, Joni. Kivo valo. Eiks taas se madekeli ihan? Oh, siis mitä paskempi keli, niin sen parempi. Jep. Näin ne sanoo. Kato, helise. Ei juuta, onks se oikeesti kala? Ei. Kyllä se mun vapa. Tuhosit sen. Mut anyway, keli on ainakin kohdillaan. Keli on kohdillaan. Tää ilmeisesti on ollut mitenkään helpoimmasta päästään kalastusmuoto. Ei oo, että siis tää on yleensä tämmöstä ja olettavasti tänäänkin tää on tätä, että me istutaan huonossa kelissä koko ilta ja mietitään sitten, kun hypätään autoa, että miksi me tehtiin tää. Kyllä. Niinku, muistaakseni mulla on ainakin nyt joku 10-15 reissua putkeen tänne 4 vuoden ajalta ilman yhtään kalaa ei oo tullut. Et 2017, siitä on kohta 5 vuotta. Itseasiassa nythän on 5 vuotta sitten viimeksi olet täältä matikkaa. Että. Joo. Mutta olette saanut täältä, täällä on tullut, ne oli ihan komeet. Joo, 2 kiloa ja 2,4 kiloa, ne on tullut 5 vuotta sitten ja sen jälkeen ollaan joka talvi tehty tänne varmaan 1-10 reissua. Joo. Mitä, onko täällä joku action juttu menossa? Joo, äsken huomasin, että ehkä pieni kilahdus kuuluu. Ja sen jälkeen katsoin, että tämä vippa oli äsken, kun meillä on täkyt ihan pohjassa ja painokin on siinä pohjassa, niin nämä vipat on aika ylhäällä. Ja nyt täällä yhtäkkiä, niin kun, kato. Jep. Kato, joo. Tätä yhtäkkiä alkoi käymään. Mä viikkaan, että kun syötti on pohjassa, niin se ei saa mitään vastustien se kala, niin se nyt varmaan mutustelee sitä aika huolella siellä ja nieleskelee koko syötin. Ja vasta sit kun se lähtee jatkaa matkaa, sit on vasta laukee. Joo. Nää on ollut välillä niin sanotusti persuksissa kiinni nää niinku mateet, että ne on niinku ihan paikoillaan nielössä ja syötin ja sit on lähtenyt vaan muualle ja sit on niinku lauennut ja sit vasta on tiennyt, että hetken siellä on kala. Mutta nämä on tosiaan ruokakaloja, mitä jep. haetaan, niin sillä ei ole sinänsä merkitystä, mutta sen takia haukien kanssa ihmetellä kannattaa pitää paino siinä ja sillä, että se vippa on oikeasti herkkä. Sitten kun se lähtee, niin se kala on nimenomaan just tullut siihen, ettei käy vahinkoja, mikäli aikoo vapauttaa. Mikäköhän siellä on? Ei pistetä valoa sinne, jos se nyt häiriintyy. Joo, annetaan se lähteä. Kohta varmaan vippa nousee. Annetaan se mutustella. Hope so. Tepi. Joo. Äijähän on saanut mateen pilkillä. Onko näin? Oh. Joo. Todistettava fakta. Se tuli pilkille, ei tullut ismetä. Ei ihan pilkkimällä. Olen mä ismetelläkin toki saanut aikaisemminkin yhden. Et mulla on siis, onks mä yhteensä 3 madetta saanut niin kuin aikaisemmin. Okei. Okay. Eli sä oot vähän niinku porukan tällä hetkellä made. No. Kukku, konkari. No, Niin vois ehkä sanoa tolleen, että mulla on ehkä eniten reissujalla ja eniten mateita ehkä saatuna, mutta ei 3 mun mielestä ole mikään älyttömän hyvä. Ei ole hyvä, mutta se on enemmän kuin 0. Kyllä. Ja 1 ja 2. Kyllä. Kyllä tää aika selkärankaa vaatii tää homma. Kyllä. Et sitä ei ihan hirveesti välttämättä joka kalastukshommaan löydy tästä porukasta, mutta sitten kun alkaa tulosta tulla, niin sitä kautta myös kehittyy enemmän ja täytyy vaan jaksaa käydä. Jep. Koska kotisohvat sä harvoin saat madetta. Mm-hmm. Millaisella tekniikalla sä harrastat tätä? Näytäis vähän. Joo, tosiaan mä lasken syötin pohjaan ja sit mä hakkaan periaatteessa sitä pohjaa. Ja. Sillä vaihtelen vähän eri rytmejä, sit välillä nostaa 50 senttiä ylöspäin, pitää paikallaan ja sit taas hakkaa. Hakkaa, että sen tuntee hyvin, jos on vähänkin kovempi pohja, niin se tunnet, kun se jigipää lyö sinne
lyö sinne pohjaan, jos on mutainen pohja, niin se voi tuntua vähän raskaalta se nostelu, kun se jotenkin uppoo ehkä sinne mutaan sitten. Kyllä. Onko tota pohjalla ollut väliin, mikä on sellainen hyvä pohja? Mitäköhän tähän nyt valehtelisi? Merenpohja on ollut ihan toimiva meille. Millainen tärppi? Tärppi on aika voimakas, mitä mä oon itse kokenut ja kuullut. Että tota, kuulemma kun joku potkaisisi tohon siimaan, niin voi olla. Nätti. Mites tota me tarjoillaan näille matikoille? Mitäs? Mulla on tässä tänään tämmönen ihan perus PKK 40 grammanen jikipää. Siinä on kuminauha, pitää ahventa vähän paremmin tossa koukussa. Ja jikipää on pujotettu tonne selän läpi ja sitten on tommonen pieni stingeri, mikä näkyy tossa fluoron päässä vielä. Ja tota, kuminauhaa sen takia, että varsinkin jos on pehmeämpää kalaa, kuoretta, silakkaa, niin se pysyy ehkä siinä vähän paremmin kiinni. Näitä on vaikka minkälaisia virityksiä näitä, mutta nykyään mademorri tai jikipää. Mademorri ei ole tänään sen takia mukana, koska mä en löytänyt sitä. Tuo kuminauha on kyllä hemmetin hyvä. Mulla vähän roikkuu se syötti, mulla ei ole kuminauhaa, mutta joo, pitää paikoilla aika nätistä. Kyllä, no mutta ei tää nyt mikään niinku hirveän houkuttelevan näköinen ole, mutta... Joo, tää on aika silleen simppeli laji, että tässä pystyy aika niinku oudollakin välineillä. Ettei... Kyllä, ja välineitä ei niinku tosiaan tarvitse. Mulla on tässä varmaan ihan ammattilaisten mielestä ihan vääränlainen vapa. Jotkut käyttää semmoista ihan harjanvartta, missä on jotain punottua. Narua, jotkut käyttää monoa, mulla on kuitua. Hyvä. Kuituhan jäätyy pakkasessa, mutta tänään ei onneksi pakkasta niin paljon. Joo, pistetään syötit onkeen ja toivottavasti tuolta nousisi joku monni. Ei monni made. Monni made. Monni made. Taas elähtelee. Kyllä siinä oli joku kala ihan varmasti. Ei tässä tuule niin paljon, että heilossa. Ei noin oikein helähdä niin kuin näin nollatuulessa. Joo. Mä näin, se meni monta kertaa silleen. Ah, se jo näit sen. Joo. Se oli sama kuulonne, mitä mä sanoin silloin aikaisemmin. Ihan semmoinen pieni. Varmaan sit sama pallo. Niin, varmaan joo. Mä luulen, että Otto olisi kuullut ton viereen. Joo, se oli tää. Mä näin sen ihan silmilläni. Jep. No, kyllä, actioni on. Eli näissä modehommissa käytännössä vaan tota... Syöttiin pomputellaan tuolla pohjan tuntumassa. Mä en oikein varma, että kuinka nopeasti pitää pomputtaa tai kuinka hitaasti. Mä ajattelen aika tehokkaasti hakkaa sitä pohjaa vasten ja sitä kautta sitten made ehkä aistii sen värinän ja sitten tulee nappaa syötin. Osa noista madeista on ilmeisesti sokeita, että täällä on joku loinen tai yleisesti joku loinen, mikä aiheuttaa sitä niille sokeutta, mutta noin kaikki ei välttämättä ole sokeita. En tiedä kuin iso prossa. Tän luin netistä tollasen tiedon. Pomputellaan menemään, mulla on tossa luotain. Ilmeisesti toi made on aika ahnas. Et luotaimesta ei silleen hirveästi ole apua, että kun se tulee tohon noin, niin se kyllä todennäköisesti sitten iskee. Mut ilmeisesti luin kanssa sellaista, että jos näkyy, että made tulee, niin kannattaa just ehkä pikku pomppui tehdä tai sitten lähteä nostaa sitä ylöspäin. Painotan, en ole ikinä saanut madea, mä en ole ekspertti. Tää on kaikki tieto, mitä mä oon löytänyt netistä ja ihmisiltä, kenen kanssa mä oon keskustellut tuon mun sosiaalisen median kanavissa. Mielenkiintoista kyllä tuntee se maden tärppi. Täällä on aikamoisia vonkaleita uiskentelee, että noi madet kasvaa aika isoiksi. Ja ihan hyvät chanssit on saada niinku tosi isojakin madeita. No niin, kastari vaan! Onko made? Eiköhän, toivottavasti. Ai, ei me nyt kauan ehittees ollut. Todellakaan. Kato. Kyllä! Jai. No eikö toi nyt ihan nätti? On todella hieno. Siis joku kilone. Välttämättä ihan kilone. Ei kilo. 800. Tuo on kyllä nätti. Puoli kilo. Tuo on pulleen kaveri. Oh. Vitsi, ne on kyllä makeen näköisiä. Oh. Hieno kaveri. Oh. Kannatti tulla hän. Todellakin. Lähtikö? Siellä on tuotu terveiset sinne koukkuun. Salaatit. No, se oli hylky.
kattokaa mikä sieltä tuli. Ekomade. Tai joku tällainen puolitoiskiloinen, punnitaan se kohta. Mut siis mä olin niinku pidätellyt kusemista hetken. Mä tossa nypyttelin, mä olin, okei, nyt mä käyn. Jätin ton pilkin vähän pohja yläpuolelle. Menin tohon noin vähän matka päähän kuselle. Sitten mä tulin takas kattomaan, niin se pilkki on niinku nousi. Mä ajattelin, vitsi, mä jätin sen kyllä lähemmäs pohjaa. Nyt se on niinku paljon korkeammalla. Sitten mä kosken siimaa vähän, sitten tuntuu liikaa. Ei mitään hittoa, täällä on kala kiinni. Aika hyvin tällainen kyllä vääntää. On ihan törkeen hieno kala. Viedään puntarille. Viedään puntarille, todellakin. Virallinen punnitus. 1.90. Nice. Ja OK ensi made. Nice. Enkko kala, ensi made. Tää lähtee safkaksi. Tiedätkö Otto, että aina kun sä oot meidän kanssa, oot aina enkko kala. Niin totta, viimekskin. Totta. Ollaanko mesu talismaa? Niin, mä tiedän. Meillä on tämmönen outo symbioosi tässä. Tulee tätä lunta aika hyvin, tää kamera aika lumessa. Mulki on tää mun vapaviritelmä tällainen. Tää on teleskooppi vavasta. Mä teippasin jesarilla ton kiinni, ettei se tosta lähde aukeamaan. Ja sitten laitan tohon pienen tollasen UL-kelan tohon noin. Täällä mennään. Ei tarvi ihmeellinen olla. Meillä on aika lähteä himaa torpistua sen verran lunta ja oltiin kuitenkin saatu ihan nätti saalis jo, niin eikö tää ollut ihan ok? Tää oli siis ok. Tää oli enemmän kuin ok. Tää oli enemmän paras matikkari. Me löydettiin vielä autolle. Ja tuli niin sakea lumisade, että me ikään kuin miettii, että löytäisikö se enää perille. Mutta löys. 5 senttiä lunta ihan yhtäkkiä. Me oltiin tässä joku 3 tuntia, 4. No, kolme. Mitä tästä opimme, että mitä surkeampi keli, niin siitä suoraan pinnan lähde matikka. Sitten se on tämmöistä. Kyllä siellä palstoi luki tollaista, että se matala paine. Räntä tai tollanen outo kieli, niin se on kova. Jes, ei mitään, hyvä reissu. Kiitokset tästä. Tehdään uudestaan. Ensi kertaa. Never se on kivaa. Se on just näin.